Mun nimi on Elina Hiltunen, mä oon futuristi ja tietokirjailija ja sit mä käyn hyvin paljon kouluttamassa. Mä oon sitä mieltä, että megatrendit on sen verran tärkeitä, että niihin kannattaa kaikkiin kiinnittää huomiota. Ja megatrendejähän on esimerkiksi ilmastonmuutos ja mun mielestä tää on hyvin tärkeä. Kyllä mä näkisin, että täällä on se potentiaali, että me suomalaiset voitais olla tämmösiä edelläkävijöitä tässä yleensä niin kuin kierrätykseen, ilmastonmuutoksen ehkäisemiseen, puhutaan green techistä, näihin asioihin liittyen, resurssiviisauteen, että siellä on mun mielestä hyvin paljon mahdollisuutta. Mutta sitten kyllä meillä on tämmöisiä megatrendejä kuin kaupungistuminen, globalisaatio, kulttuurien sekoittuminen, väestön ikääntyminen, mistä löytyy myös hyvin paljon potentiaalia, jos miettii Suomessa, että miten väestö ikääntyy, mutta sitten jos me mietitään vaikka Kiinaa tai Aasiaa, mikä potentiaali siellä on väestön ikääntymiseen, niin kyllä mä näkisin, että näistä megatrendeistä, että niihin kannattaa tarttua, että ne markkinat ja potentiaalit on hyvin laajat. Heikko signaali on tämmöinen tässä päivässä oleva uusi asia, ja sitä voisi kuvata oikeastaan sanoilla outo. Jotenkin pistää meidät vähän niin kuin nauraa, että mikä juttu toi niin kuin on olevinaan. Ja ehkä epäillään, että ei tämmöisestä ikinä tule mitään juttuja. Mutta semmoinen uusi, innovatiivinen, ensimmäinen kerta voisi olla tämmöisiä hyviä sanoja heikoille signaaleille. Kaikki tämän päivän heikot signaalit on huomion arvoisia. Se liittyy oikeastaan siihen, että heikkoja signaaleja pitäisi lähteä organisaatiossa etsimään hyvin avoimin mielin. Ja sitten kun niitä lähdetään etsimään paljon, niin sen jälkeen tehdään tämmöinen analyysi, että mitä nämä voisi tarkoittaa, ja sitten mietitään, että mitä se voisi niin kuin meidän organisaatiolle tarkoittaa. Ja ajatus on se, että kun me löydetään samankaltaisia heikkoja signaaleja, niin ne voi sitten kertoa näistä tulevaisuuden trendeistä. Kauhuajatus on, että organisaatioissa ei ennakoida tulevaisuutta ja lähdetään menee tulevaisuuteen niin sanotusti silmät kiinni. Eli vähän jos ottaisiin tämmöisen analogian autolla ajoon, niin kyllähän autolla ajoissa koko ajan pitää ennakoida, katsoa pitkälle. Ja sit sä tiedät, mihin suuntaan sä lähdet ohjaamaan sitä autoa. Ja sama on mun mielestä organisaatioiden toiminnassa. Et kyllä sun pitää katsoa hyvin pitkälle ja sit lähteä niin kun sitä strategiaa muokkaamaan, että mihin me lähdetään kohdentamaan meidän strategiaa.